Hirvee. Hampaton lähtiön niin maistelemassa täällä nyt Snacksfotsin koppornia. Ja siinä on makuna Charamel et Salty. Elikkä chäärämälliä ja sitten suolia olisi luvassa. Tuleepa muuten vahva chäärämälli tuoksu. Nämä on vähän tämmösiä oranssiin vivahtavia. No, kokeillaan sitten maistuuko siellä chäärämälli. Joo, tässä on nyt oikein kunnolla chäärämällin makua. Tämä jollain perversillä tavalla toimiikin. No, oikein maukkaita. Näitä mitä muihin saatu tuota chäärämällin makeutta tuohon kopporniin. Tässä se, no suolit ei tuu niin vahvasti, että tässä enemmän toi makeus tulee. Se on sinänsä ihan hyvä vaihtelua kopporneihin. Täällä voisin arvonnankin antaa 4/5. Okei, makoisaa. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan taas pieni löki. Noin, niin mukavata päivää kaikille. Se on morjes.